3, 2, 1. Meni oikein täys. Keskiltä heti yli 150. Helppo oikein pitkä 3 vaseeri 150. Oikein täys 150. Helppo vasen pitkä 100. Oikein täys 3 vasen täys 7. Oikein täys 7. Puppu 150. Vasen täys 7. Vasen täys 150. Oikein täys, vasen täys, oikein täys, heti hyppy, 150, oikein täys, miinus 5, helppo vasen, 7, helppo vasen, 100. Oikein täys, 5. Vasen täys, miinus, ei sisältä, oikein 3, oikein täys, miinus, ei sisältä, 7, vasen täys, 5. Vasen täys, 100. Helppo oikein, heti hyppy, 100 yli, heti helppo oikein, helppo vasen, ei sisältä, 5. Oikein täys, helppo vasen. Oikein täys, vasen täys, 150. Yli, vasen täys, 7. Oikein täys, miinus 3, vasen täys, miinus 5. Helppo oikein, pitkä, 150. Oikein täys, yli 3. Vasen täys miinus, oikein 7, helppo vasen, oikealta, heti yli. Keskeltä, heti yli 5, oikein täys miinus 5, helppo vasen 5, vasen täys 150, oikein yli. Vasen täys 7, oikealta, heti yli, jatkuu vasen täys. Oikein täys 100. Helppo vasen. Oikein täys. Helppo oikein 5. Helppo oikein. Helppo vasen 3 keskeltä. Heti yli 5. Oikein nopea. Oikein täys 5. Oikein täys ei sisältä 200. Yli, heti oikein täys 100, helppo vasen pitkä, helppo vasen 5. Yli, jatkuu vasen täys 150. Helppo oikein pitkä 7. Vasen nopea, ei sisältä 100. Helppo oikein 3. Vaseeri pitkä 150. Helppo oikein, vasen täys, helppo vasen, oikein täys. Keskeltä, heti yli 7, helppo oikein, kirraa, vaseeri, 3, vasen täys, miinus, pitkä. Oikein täys, 100. Vasemmalta, jatkuu yli, oikein täys, vasen täys, miinus, 100. Oikein täys, vasen täys, 200. Vasen täys miinus, pitkä. Oho.